Tervetuloa. Erikki täällä. Nyt on Italiassa ollut jo muutaman päivän ja tässä näkyy vuoria. Me ollaan ihan Alppien alapuolella. Löytyy vuoret ja Alppit on tuossa muutamassa nähtävän päässä. Ja ihan niinku alppeja ja tämmönen kohtuullisen laaki tässä. Ja kyllä missä me ollaan tämän Pedaveen, niin se on noin 3000 asukasta nyt tässä laakissa. Nyt on varmaan 100 000. Tää on aika paljon asukkaita ja tähän löytyy Lidlit ja kaikki sellainen samanlaiset suomalaiset kaupat. Kaikki ja tämmöset perusnäkymät tästä parvekkeella. Hieno kelit ollut. Väitettiin, että 100, mutta eihän täällä ole yhtään 100. Homma toimii. Mutta tuun 19. päivä ja seuraava video.